Gavin Villa nappaa kiekon itselleen. Kääntää pienestä kulmasta. Kiekko päätyy sinne maalin taakse. Villa. Jälleen laukoo mies. Just irtokiekko! Ja Cal Just iskee. Eli nyt ollaan juuri kun Rissanen pääsee pois rangaistujan aitiosta, niin Roki onnistuu rokottamaan. Gavin Villa laukoo ohi, mutta kiekko päätyy siihen kanadalaishyökkääjä Cal Justille ja hän iskee siitä Rokiuran toisen maalinsa. Tämän maalin syntyajaksi merkitään 19 minuuttia ja 46 sekuntia. Ja se on todellinen pukukoppi maali. Kolmas perättäen roikku Raitaselta. Se tavoittaa tällä kertaa Eetu Rissasen, jonka kento laukaus päätyy lopulta Tuomas Ahtoselle kulmaukseen. Ahtonen keskustaa nää Tiala. Tiala onnistuu kääntämään. Ervasti! Niko Ervasti tasoittaa pelin yhteen. Komealla etuyläkulma laukauksellaan. Toista erää pelattu 4 minuuttia 33 sekuntia, kun Niko Ervasti tuo Jokipojat tasoihin. Hienosti näkee Taavi Tiala siellä. En tiedä, onko miehellä silmät selässä vai mitä, mutta loistava jatko sinne Niko Ervastille, joka täräyttää tästä kauden toisen maalinsa. Ja Raahen kiekon kasvatti tuo Jokipojat tasoihin yhteen. Ja nelikolla. Kaikkensa siellä Wimberg tekee, että Roki ei kiekkoa itselleen saa. Poikola toimittaa kiekkoa Justille. Just! Oi, oi, oi! Vasen yläkulma! Sinne uppoaa Kai Justin laukaus. Miehen illa toinen maali. Siirtää kotijoukkue tässä kamppailussa 2-1 johtoon. Jälleen tulee Kreivin aikaan ja tismalleen samoilla sekunneilla kuin avaus erässä. 14 sekuntia jää peli kelloon erää pelattavaksi, kun kanadalainen iskee kiekon ohi Niilo Halosen. Se avaa Rokille jälleen hyökkäyksen paikan. Gabby Villa lähtee laukamaan ja irto kiekkoon Jennings Edlock ja 3-1. 18-vuotias tsekkiläinen kasvattaa Rokin johtoa. Kävivin laukoo ja Halosen patjasta irtokiekko päätyy tälle HC Slinin kasvatille ja Sedlak iskee kiekon reppuun. Kolmatta erää pelattu 2 minuuttia 13 sekuntia, kun Jennings Sedlak iskee tämän kauden toisen rysänsä. Isakka Heikkinen. Isakka jättää vielä elolle ja Kasper Eloniittaa pelin 4-1! Kasper Elo alkaa ratkoa tätä kamppailua ja tämän maalin edessä täytyy sanoa, että hieman helposti lirahti sinne Halosen selän taakse. Katsotaan vielä kerran. Isakka jättää. Ja siitä otteko osumaan vielä räpylään. Joka tapauksessa Rokille illan 4. maali ja Kasper Elo maalin tekijänä kauden 8. täysosuma. Ja näin alkaa tämä ilta kääntyä hiljalleen ehtoon puolelle 3 maalin ero. Heikoinen viivassa. Mäyrynen kääntää kiekkoa maalille. Kokkola. Toistavasti löytää siitä keskustasta Toni Leinosen ja huijakka! Se oli komea maali ja komea laukaus. Toni Leinonen kaventaa tilanteen 2-4 ja perun puheeni ottelun ratkeamisen suhteen. Upeasti pelattu tilanne. Tatu Kokkola voittaa kaksinkamppailun raikaista vastaan päädyssä ja kiekko pelataan sinne B-pisteiden väliin Toni Leinoselle, joka sivaltaa siitä kauden 11 maalinsa. Tatu Kokkola vastaan aloitukseen. Seppelin tällä kertaa voittaa Kokkolalta aloituksen. Hyvin on Kokkola kaivannut tänäänkin aloituksia, kun sitten on unohdettu Janne Väyrynen maalin eteen yleiseen yksinäisyyteen. Ja Väyrynen kaventaa lukemat 3-4. Jokipojat on tullut 3 maalin takaa 1 maalin päähän. Ja pienet uhoamishuudot Väyryseltä sinne Rokin vaihtoaition suuntaan.
4:14 jää kolmatta erää pelattavaksi ja yhden maalin takaa jo kurottavaksi. Janne Väyrynen maalin tekijänä ylivoimalla 3-4. Tervetuloa vielä hetkeksi tänne Lappi-areenan koppikäytävälle ottelun jälkeiseen lehdistötilaisuuteen. Juuri päättynyt ottelu on päättynyt kotijoukkueen Rokin voittoon lukemin 4-3. Paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat. Aloitetaan vierasjoukkue Jokipoikien päävalmentaja Jouni Varis. Mietteet illan pelistä. Onnittelut Rokille voitosta. Ensimmäinen erä meiltä, niin meidän luistelu oli niin vajaata ja kamppailu pelaaminen, niin ei siellä ollut kuin yksi joukkue jäällä. Ja siitä nyt selvittiin melkein. Ja sitten saivat siihen loppuun totta kai ison maalin ja toiseen nyt selkeästi parannettiin peliä ja tultiin tasohenkiin ja kuinka alkaa taas siinä erän lopussa, niin taas ne karkasi ja saivat semmoisen ison maalin ja kolmas erä, niin ei vaan semmoinen sitkeys ja kestä sitten se pelata niinku varsinkin sitä vieraspeliä, että puolustaa vahvasti ja olla valmis sitten iskeä ja siitä Roki meni sitten menoja ja tuossa nyt yritettiin jotakin, mutta aika paljon pitää parantaa tuohon perjantaihin, että päästään voittojen tielle. Kiitos. Kiitoksia ja Rokin päävalmentaja Santeri Immonen, voitokas peli. Minkälaisilla mietteillä kohti perjantait? No 3 pistettä maistuu todella hyvältä. Tämä on ollut hankala pätkä tässä ja niin kuin äsken tulikin jo, niin me oltiin todella hyviä ensimmäisessä erässä. Ilme oli jo heti sen näköinen, tunnistin oman joukkueeni siitä, mitä ei vähän tässä nyt viime viikkoina oikein tunnistanut tekeminen, joka ukko oli sielullaan mukana. Toinen erä jälleen oli meille hankala, kaivettiin verta nenästä ihan itse, vähän liian kauan kestää syöttäminen, ei ennakoida tilanteita ja vähän viipyy tämmöinen niin kuin ehkä korvien välissä se nopeus, hoksottimet ei toiminut ihan, että kaveri antoi painetta ja sitten jäätiin pitkiä pyörityksiä omiin. Siitä onneksi selvittiin ja saatiin taas erän loppuun hyvä tärkeä maali, mikä antoi meille tosiaan virtaa tuohon. Sitten viimeinen erä olikin ja päästiin jo turvalliseen johtoon, mutta kyllä nämä nyt näyttäisi olevan tänä vuonna niin, että ei tällä yhtään iltaa pysty sillä lailla menemään, että voisi rennosti ottaa jännä homma. Mutta todella tyytyväinen tulokseen ja meidän esitykseen ja antaa meille kyllä potkuun tuohon perjantain peliin, mikä sitten ratkaisee tämän, ketä jatkaa pelejä ja ketä ei. Kiitoksia ja Mestiksen runkosarjan päätöskamppailut pelataan tosiaan perjantaina. Silloin Jokipojat pelaa IPK:ta vastaan Joensuussa ja Roki kohtaa Hermeksen Kokkolassa. Pudotuspelipaikat ovat tiukassa ja Roki jatkaa kamppailujaan tosiaan Hermestä vastaan perjantaina, joten kannattaa kääntää vastaanottimet Elisa Viihde Sportin kanaville. Tässä vaiheessa haluan toivottaa teille Elisa Viihteen katsojat oikein mukavaa illan jatkoa. Moi moi!